Me olemme nyt tänä iltana näissä hengen sateen tuntumissa ja tunnelmissa, ja se on hyvä väillä muistuttaa edes lauluilla tästä asiasta, joka tahtoo meiltä unohtua. Ei meidän elämästämme tule ilman Pyhän Hengen vaikutusta yhtään mitään. Se on sama kuin meillä olisi oikein kaunis puutarha, kaikki ne istutuksineen ja kaikki ne käytävineen ja kaikki olisi erinomaisesti laitettu, mutta siltä puuttuisi sadetta. Ei siitä mitään tulisi. Me olemme täysin riippuvaisia Jumalan Pyhän Hengen vaikutuksesta tänäkin iltana. Miten kipeästi sen tuntee julistaja monta kertaa tällä paikalla ollessaan. Ja usein vielä kipeämmin ennen tälle paikalle tulemistaan. Suuressa köyhyydessä joutuu katsomaan Herran puoleen, että Herra siunaisi ja avaisi. Ja minä uskon, että tänäkin iltana, jos me olemme nälkäisiä, me saamme kokea, että hän täyttää meitä rikkauksillaan ja hyvyydellään. Me käymme tuon hebrealaiskirjeen läpi ja ajattelin, että jatkamme suoraan siitä Pietarin ensimmäisestä kirjeestä. Pietarin ensimmäinen kirje, joka on kohdistettu valituille muukalaisille. Voisi sanoa, että tämä on sellainen muukalaiskirje sitten. Kun tuo oli hebrealaisille, niin tämä on muukalaisille. Mutta me luemme tämän Pietarin ensimmäisen kirjeen ensimmäisen luvun nyt yhdessä. Pietari, Jeesuksen Kristuksen apostoli, valituille muukalaisille, jotka asuvat hajallaan Pontossa, Galatiassa, Kappadokiassa, Aasiassa ja Bityniassa, jotka Isän Jumalan edeltä tietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellänsä vihmottaviksi. Lisääntyköön teille armo ja rauha. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka taivaissa on säilytettynä teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjellutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljoa kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Sillä te saavutatte uskon päämäärän sielujen pelastuksen. Sitä pelastusta ovat etsineet ja tutkineet profeetat, jotka ovat ennustaneet teidän osaksenne tulevasta armosta. Ovat tutkineet, mihin tai millaiseen aikaan heissä oleva Kristuksen henki viittasi edeltäpäin todistaessaan Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Ja heille, koska he eivät palvelleet itseänsä vaan teitä, ilmoitettiin se, mikä nyt on teille julistettu niiden kautta, jotka taivaasta lähetetyssä pyhässä hengessä ovat teille evankeliumia julistaneet, ja siihen enkelitkin halajavat katsahtaa. Vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet, ja olkaa raittiit, ja pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi. Sillä kirjoitettu on, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Ja jos te isännänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa pelossa tämä muukalaisuutenne aika. Tietäen, ette te ole millään katoavaisella, ette hopealla ettekä kullalla, lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kallilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan. Hänen, joka tosin oli edeltä tiedetty jo ennen maailman perustamista, mutta vasta viimeisinä aikoina on ilmoitettu teitä varten, jotka hänen kauttansa uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden, niin että teidän uskonne on myös toivo Jumalaan.
Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa, vilpittömään veljen rakkauteen, ja rakastakaa toisianne hartaasti, puhtaasta sydämestä. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä. Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Sillä kaikki liha on kuin ruoho, ja kaikki sen kauneus kuin ruohon kukkanen. Ruoho kuivuu ja kukkanen varisee, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti. Ja tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Pietari, Jeesuksen Kristuksen apostoli, eli Jeesuksen Kristuksen lähettiläs. Näin tämän kirjeen aloittaja selvästi ilmaisee, kuka on kirjettä kirjoittamassa. Sen verran haluaisin sanoa, että näitä Pietarin kirjeitä ovat teologit aina arvostelleet, ja jos toisen ovat hyväksyneet, ei kumminkaan toista. Mutta me ymmärrämme, että se olisi aika moista väittää, että tässä Pietarin nimissä joku valehtelee kirjoittavansa Pietarin puolesta tätä kirjettä. Me emme sentään sillä tavalla suhtaudu tähän pyhään kirjaan. Eivätkä alkuseurakunnan kristityt, jotka näitä kirjeitä käyttivät, millään lailla olleet epäröiviä eikä hämmentyneitä, vaan he iloitsivat tästä sanomasta, joka näin Pietarin kautta oli heille välitetty. Ja hän osoittaa tämän valituille muukalaisille Pontossa, Galatiassa, Kappadokiassa, Aasiassa ja Bityniassa. Tämä on lähinnä siinä Vähä-Aasian alueella, nykyisen Turkin alueella oleville seurakunnille, hajallaan oleville uskoville tarkoitettu kirje. Sanotaan valituille muukalaisille. Ja nyt on niin, että jotkut haluaisivat ajatella, että nämä valitut muukalaiset, ne ovatkin juutalaisia. Etteivät ne olisikaan varsinaisesti pakanoista uskoon tulleita, vaan näitä juutalaisia, jotka ovat ottaneet Jeesuksen vastaan omana messiaanaan. Kautta aikojen kirkkohistoria on pyrkinyt korostamaan ristiriitaa pakana kristittyjen ja juutalaisten Jeesuksen seuraajien välillä. Ja kuitenkin kun me tutkimme Raamattuamme, me havaitsemme, että kyllä siellä hiukan ristiriitaa oli, mutta nimenomaan kaikki nämä ristiriidat aina selvitettiin. Ja meille Raamattu antaa sen selvän kuvan, että Jerusalemin seurakunnassa oli lähinnä juutalaisia, mutta ilmeisesti siellä oli muutamia pakanoista uskoon tulleita. Antiokian seurakunnassa oli puolestaan pääosalta pakanoista tulleita, mutta huomattava osa myöskin juutalaisia. Siellä oli molemmat yhdessä ja sulassa sovussa. Ongelma oli päästä sopuun myöskin Jerusalemin kanssa, jossa oli lähinnä pelkästään juutalaisia. Ja siitä kertoo apostolien tekojen 15. luku meille tarkemmin, jossa käytiin neuvottelua, voidaanko näitä pakanoita hyväksyä tällä tavalla seurakunnan yhteyteen. Tässä yhteydessä haluaisin vain muistuttaa, että alkuseurakunnassa ne olivat veljiä keskenään. Juutalaiset ja pakanoista uskoon tulleet samalla tavalla rakastivat toisiansa Jeesuksessa, yhteisessä Messiassa. Silloin oli kysymys siitä juutalaisten kannalta Jerusalemissa, voitaisiko pakanoita ottaa myöskin Jeesuksen seurakuntaan. Meidän päivinämme on ongelmana ollut se, että voitaisiko juutalaisia ottaa tähän kristittyjen seurakuntaan. Monet ovat tulleet sitä mieltä, että juutalaisuudesta on pakko luopua, muuten ei voi tulla kristityksi. Siihen aikaan oltiin sitä mieltä, että pakanoitten on pakko tulla juutalaisiksi, muuten eivät voi olla oikeita Jeesuksen seuraajia. Näin asiat ovat kääntyneet. Tänä päivänä me sanomme, että on ilmeistä, että todelliset uskovat ja Jeesuksen vastaanottaneet juutalaiset ovat lämmöllä löytäneet toisensa. Ja näyttää siltä, että siellä juutalaisten niidenkin riveissä, jotka ovat kristityltä niin paljon pahaa kokeneet, jotka eivät vielä ole Jeesuksen seuraajia, hekin ovat avautumassa näkemään, että siellä löytyy pakana uskovissa, Jeesuksen seuraajissa niitä, jotka rakastavat juutalaisia, jotka hekin, juutalaiset, voivat hyväksyä tässä suhteessa oikeiksi uskoviksi, on syntymässä. Meidän ajassamme jo on syntymässä tuota näkemystä yhdestä laumasta ja yhdestä paimenesta. Vihollisuudet ovat väistymässä. Sitä me myöskin rukoilemme ja toivomme ja odotamme. Nyt kun on sanottu, että tämä tarkoittaisi valittuja muukalaisia, eli juutalaisia, niin siinä on sitten viitattu tänne toisen luvun jakeeseen 9, jos avaat sen esille. Toisen luvun jakeessa 9 sanotaan näin.
Te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa, julistaaksenne sen jaloja tekoja, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteensa. Ja tällä kohtaa joudutaan sanomaan, että no, ovatko ne sittenkin oikeassa? Onko tämä sittenkin kirjoitettu vain juutalaisesta uskoon tulleille, koska te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa? Mutta kun luemme pari jaetta siitä, eikä sitäkään tarvitse, mutta kun yhden jakeen sitä vielä eteenpäin, niin asia tulee selväksi. Täällä sanotaan näin. Te, valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa, te, jotka ennen ette olleet kansa, mutta nyt olette Jumalan kansa, jotka ennen ette olleet armahdetut, mutta nyt olette armahdetut. Ja siinä näemme, että tässä on armoihin otettu niitä, jotka ennen eivät olleet mikään kansa. Ja jos vielä jää hiukan niin kuin epäselväksi, niin avataan roomalaiskirjeen 9. luku. Roomalaiskirjeen 9. luku. Ja täällä sanotaan näin jakeessa 24. Tässä puhuu puolestaan Paavali. Mutta tämä on sitä alkuseurakunnan kielenkäyttöä, jossa Paavali ja Pietari ymmärsivät kyllä toisiansa. Ja tässä puhutaan samasta asiasta. Se olisi roomalaiskirjeen 9.24. Ja sellaisiksi, eli laupeuden astioiksi, hän myös on kutsunut meidät, ei ainoastaan juutalaisista, vaan myös pakanoista. Niin kuin myös Hosean kirjassa sanoo, minä olen kutsuva kansakseni sen, joka ei ollut minun kansani, ja rakkaakseni sen, joka ei ollut minun rakkaani. Siis Pietari ja Paavali molemmat antavat saman todistuksen. Tässä on kysymys pyhästä papistosta, omaisuuskansasta, pyhästä heimosta, valitusta suvusta, jota katsellaan nyt kahdelta taholta koottuna. Sekä juutalaisista että pakanoista. Ja erityisesti pakanoiden kohdalla näkyy se, että he eivät olleet ennen kansa, mutta nyt ovat Jeesuksessa Kristuksessa tulleet Jumalan kansaksi ja pyhäksi papistoksi. Tuo ensimmäisen luvun 2. jae ja 3. jae puhuvat meidän elämämme alkamisesta Kristuksessa. Hän sanoo, te, jotka isän Jumalan edeltätietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellänsä vihmottaviksi. Hän jatkaa, ylistetty olkoon heidän Herramme Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Kun Jeesus kuoli Golgatan ristillä, hänessä toteutui kaikki uhrien esikuvat. Hänessä toteutui konkreettisesti, kirjaimellisesti kaikkien maailman aikojen suuri lunastustyö Golgatan tapahtumassa. Ja kun hän nousi kuolleista, hän nousi esikoisena kuoloon nukkuneista, Jumalan poika. Ja hän kohtasi ylösnousemuspäivänsä iltana opetuslapset. Ja hän sanoi heille, jos alkutekstiä hiukan selvänä, hän sanoi heille näin, ottakaa nyt juuri vastaan pyhä henki. Ja hän puhalsi heihin. Hän puhalsi heihin. Ja sanoi, ottakaa nyt juuri vastaan pyhä henki. Hän toi tämän ylösnousemuselämän, uuden hengen elämän osallisuuden välittömästi opetuslapsilleen, jotka hän isä on uudesti synnyttänyt elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Kun Kristus nousi kuolleista, asia oli loppuun saatettu ja päätetty, ja siitä alkoi uusi aika, alkoi astua esiin Jumalan lasten joukko, hengestä syntyneiden joukko. Ja
Tässä huomautetaan samalla meille selvästi, kuka uudesti syntymisen saa aikaan. Huomatkaa, sitä ei tee pappi, eikä saarnamies, ei rukousalttarilla, käden päälle panemisen kautta, eikä kasteella, veteen upottamisen kautta, eikä millään muullakaan kasteen muodolla. Tämän uudesti syntymisen saa aikaan Jumalan pyhä henki. Siellä sanotaan myöhemmin tässä luvussa, selvästi jakeessa 22. Te, jotka olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä. Millä tavalla? Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Me kuulemme Jumalan sanan saarnattavan, ja usko tulee kuulemisesta. Sen sanan edessä Jumalan pyhä henki tekee meidät syylliseksi ja syntiseksi. Me näemme sen. Ja kun ihminen tulee parannusta tehden Jeesuksen ristin juurelle, niin kuin me sen ilmaisemme, niin Jeesuksen Kristuksen ristillä vuotanut veri puhdistaa tämän ihmisen kaikista hänen synneistänsä. Hän saa kokea syntien anteeksi antamuksen, puhdistuksen kaikista synneistä. Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta hän saa kuulla sanoman ylösnousseesta vapahtiasta, ristillä suoritetusta sovitustyöstä. Ja kun hän tämän vastaan ottaa, Isä Jumala itse lähettää hänen sydämeensä pyhän hengen. Verellä hänet puhdistetaan ja pyhän hengen kautta hänet tehdään eläväksi. Hän, joka oli ennen kuollut synneissänsä, tulee pyhän hengen kautta ylhäältä taivaasta syntyneeksi, Jumalan perheen jäseneksi, Jumalan lapseksi. Niin kuin Jumala oli vaikuttamassa Marjassa Jeesuksen syntymisen. Ja näin Jumala oli Jeesuksen, maanpäällisen Jeesuksen isä. Samalla tavalla pyhä henki seurakunnan kautta toimii. Ja vaikuttaa, niin kuin Marjassa, syntymisen seurakunnan kautta Jumala vaikuttaa, että syntyy Jumalan lapsia Jumalan perheeseen. Pyhä henki tulee ja Isä itse antaa tämän hengen sinetin sinne sydämeen vakuudeksi ja todistukseksi. Henki todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. On hyvä tarkistaa silloin tällöin sisintänsä, onko sisimmässäni hengen todistus. Wesley, kuuluisa metodisti, julistaja, aina tapasi kysyä kuulijoiltaan, onko sinulla jo se sisäinen todistus? Onko sinulla se todistus? Ja Wesleyn saarnat olivat niin väkeviä, ja ihmisiä kun oli paljon, että ne nousivat puun oksille istumaan, ja sanoi, että tulkaa alas sieltä puun oksilta. Kun Jumalan henki alkaa vaikuttaa, te putoatte ja satutatte itsenne. Niin väkevästi toimi Jumalan henki siellä. Jumalan henki oli läsnä uudesti synnyttämässä ihmisiä. He tulivat pelastukseen sisälle. Niin, Isä on uudesti synnyttänyt meidät. Jumala Isä itse, ja hän tuntee omansa. Siis meidän uudesti syntyminen ei ole riippuvainen siitä, mitä ihmiset tekevät. Inhimillisesti me antaudumme esimerkiksi kastajan käsivarsille kastettavaksi. Taikka me antaudumme siihen, että joku Jeesuksen nimessä panee käden meidän päällemme, julistaa synnit anteeksi. Mutta tämä rukoilija ja tämä kastaja ei uudesti synnytä. Mikään rituaali ei sitä tee. Sen Jumala Isä itse tekee antamalla pyhän hengen meidän sisimpäämme. Ja me tiedämme, kun se tapahtuu. Siinäpä se juuri onkin. Me tiedämme, kun se tapahtuu. Henkilö, joka kamppailee tässä syntiensä taakan alla ja voiko minä tulla Jumalan lapseksi, seuraavassa hetkessä hän sanoo, kiitos Herralle, minä olen pelastettu. Mistä hän sen tietää? Mistä hän se tietää? Hän on saanut sydämeensä todistuksen. Pyhän hengen todistuksen. Siitä hän sen tietää.
Billy Graham on erässä pienessä sielunhoitovihkosessaan useita kohtia antanut neuvoksi sielunhoitajille. Ja eräs kohta, joka jo parikymmentä vuotta sitten, onko sitä enempikin, kun tämä vihkonen tuli käteeni, osui silmiin ja se kuului näin. Älä sinä mene vakuuttamaan kenellekään ihmiselle, että hän on nyt Jumalan lapsi. Anna pyhän hengen se tehdä. Ihmiset voivat vakuuttaa toisille mitä tahansa, mutta kuule, se mikä on varma, on pyhän hengen antama todistus. Jos henki todistaa sinulle, että olet Jumalan lapsi, silloin ei tarvitse hätäillä. Vaikka koko maailma sanoisi, että et kelpaa, sä voit sanoa, että se on Jumalan murhe. Se ei ole enää minun murheeni, hän on antanut todistuksen minun sisimpääni. Miten vapauttavaa. Ja tässä sanotaan sitten näin, että meidät on hengen pyhittämisen kautta valittu mihinkä? Jeesuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellänsä vihmottaviksi. Tästä veren vihmonnasta tuli jo puhe, veri puhdistaa meitä, mutta valittu Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen. Sen tähden haluaisin tätä alleviivata, muistuttaakseni, että tässä maailmassa on todellakin paljon nimikristillisyyttä, rituaalikristillisyyttä, seremoniakristillisyyttä, muotojumalisuutta. Mutta on olemassa myöskin elävää kristillisyyttä, todellista Jumalan tuntemista. Ja se tulee näkyviin tässä. Heidät on valittu Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen. Niin kuin täällä myöhemmin hyvin selvästi sanoo, niin kuin, ja 14, niin kuin kuuliaisten lasten tulee. Älkää mukautuko niiden himojen mukaan, jos te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan tulkaa vaelluksessanne pyhiksi. Tietysti ei ole kysymys siitä, että me olemme tulleet täydellisiksi, mutta me voimme kiittää Jumalaa siitä, että selvät muutoksen merkit ovat näkyvissä. Tämä on sitä yksinkertaista vanhan aikaista uskoa ja evankeliumia, jota on aina julistettu. Ja joka uudelleen ja uudelleen toistuu uskoon tulleissa. Ja mitä ne todistukset ovat olleet? Mies tulee, henkilö, joka ennen arkaili ihmisiä alkoholin käyttönsä ja elämänsä tähden. Nyt hän astuu rohkeasti ihmisten eteen ja sanoo, että niin Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi minullekin. Minä, joka ennen ajoin perheen humalassa pellolle. Minä, joka ennen kirosin ja hakkasin hevostani, ja minä, joka olin ennen niin kaikella tavalla valheellinen ja petollinen, nyt en minä ole sellainen enää. Nyt ei tarvitse perheen pelätä enää. Nyt ei tarvitse hevosenkaan pelätä enää tätä miestä. Jumala on muuttanut minut. Minäkin omassa elämässäni saatoin todeta yhden asian hyvin selvänä merkkinä. Melkeinpä hävettää siitä kertoa. Mutta minä olin pikkupoikana kauhean kova kiroilemaan. Minä opin sen kotona omalta isältäni. Ja minä kirosin kuin lappalainen, niin kuin sanotaan. Joka toinen sana minun puheessani oli kirosanoja. Mutta tiedätte, kun minä tulin uskoon, se kaikki loppui siihen. Se oli eräs suuri merkki minun elämässäni. Ei tarvinnut enää kiroilla. Kiitos Jumalalle. Jeesus vapautti. Tuli toisenlaiset sanat tilalle. Niin kuin sille eräälle veljelle siellä Turussa. Se on vanha juttu. Hän oli vasta tullut uskoon. Oliko peräti edellisenä iltana vastannut elämänsä Jeesukselle. Tuli työstä kotiin ja pani vatiin kuumaa vettä pestäkseen käsiänsä. Ja tullut siihen aikaan kraanasta joka paikassa. Niin kuin ei nytkään tule vielä joka paikassa kraanasta kuuma vesi. Hän pani kuumaa vettä siihen ja miten lien vähän toheloinut siinä. Ja se kuuma vesi kaatui hänen paljaalle varpailleen siinä matolla, kun oli heittänyt kengät pois. Ja siinä vaiheessa, kun vaimo se huomasi, niin hän veti henkeä ja pani käden sulle, mitä nyt tulee. Oli hetken aikaa ihan hiljaista. Ja sitten mies laukaisee, halleluja, vatti putosi. Se oli hänelle itselleen valtava, siunaava todistus siitä, että jotain oli tapahtunut, jotain oli muuttunut. Toinen henki oli tullut hänen sisimpäänsä.
Kyllä hän tiesi, että meissä paljon oli Jumalalla työtä, ja me tiedämme, että kaikissa on Jumalalla paljon työtä, mutta me tiedämme myöskin sen, että tulla uskoon merkitsee sitä, että tulee toinen ääni siihen taloon, siihen temppeliin, kun Jumalan henki tulee siihen asumaan. Valittu hengen pyhittämisen kautta Jeesuksen, Kristuksen kuuliaisuuteen. Ja niin kuin kuuliaisten lasten tulee, pyritään siitä sitten eteenpäin vaeltamaan. No sitten palaamme tuonne neljänteen jakeeseen. Jumala on uudesti synnyttänyt meidät, neljäs jae sanoo, turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka taivaissa on säilytettynä teitä varten. Me elämme materialismin ajassa. Aineellisen hyvinvoinnin ja sen hyvinvoinnin tavoittelun ajassa. Ja eikö ole kummallista? Mitä paremmat olosuhteet on ihmisillä, sen parempaa he etsivät. Ja mitä paremmin ihminen voi, sen helpommin hän kääntää selkänsä Jumalalle. Se on länsimaiden hyvinvoinnin ongelma. Se tahtoo tuoda mukanaan ylpeyttä ja itseriittoisuutta, omaa hyväisyyttä. Pidetään itseänsä aivan kuin ansioituneempina ihmisinä, kuin ovat köyhien maiden ihmiset, joilta niin paljon puuttuu. Ja unohdetaan, että tämä on Jumalan armoa ja siunausta, ja että meidän pitäisi meidän rikkaudestamme antaa niille, joilta niin paljon puuttuu. Ja tämä ei ole ongelma silloin, jos me tajuamme, että me olemme täällä kautta kulkumatkalla, että meidän elämämme on kämmenen leveys, ja että meidän elämämme tärkeimmät arvot eivät ole ajallinen hyvinvointi ja ajalliset perinnöt, vaan meidän tavoitteemme on se turmeltumaton, saastumaton, katoamaton perintö siellä taivaissa. Miten paljon hyvää Jumala onkaan omillensa valmistanut. Joskus on hyvä oikein muistuttaa siitä itseänsä. Ja muistuttaa itseään myöskin siitä, että me voimme olla mukana kokoamassa aarteita sinne Herran tyköön. Miten se tapahtuu? Kun sinä rakastat Jumalan työtä ja kysyt, missä Herran työ tarvitsee apua, sä annat aikaasi, voimiasi, varojasi siihen. Se on kaikki sitä aarteen keräämistä sinne ylös Herran tyköön. Ja tämä on sellainen alue, että tässä ei auta semmoiset verot ja pakolliset maksut, vaan tässä auttaa se sydämen vapaasta halusta annettu iloinen, kiitollinen anti Herralle. Iloista antajaa Jumala rakastaa. Ja samalla kun me kokoamme sinne taivaaseen niitä aarteita, niin enpä malta olla lukematta, mitä täällä toisessa korintolaiskirjeessä 9. luvussa sanotaan tästä antamisesta. Sitä varten vain, että me muistamme, minne olemme menossa ja minne me olemme kokoamassa. Ja muistamme myöskin, mikä on sen antamisen siunaus. Täällä sanotaan näin, 2. korintolaiskirje 9. luku. Jakeesta 6. Huomatkaa tämä. Ja tämä pitää olla niin selvää talonpoikaisjärkeä, joka niukasti kylvää, se niukasti niittää. Jos harvaan pistää jyviä peltoon, niin harvaan nousee varsiakin. Mutta joka runsaasti kylvää, se runsaasti niittää. Sitten sanotaan, antakoon kukin, niin kuin hänen sydämensä vaatii, ei niin kuin naapuri vaatii. Eikä niinkään kuin sana julistaja saattaa vaatia, vaan niin kuin sydän vaatii. Ei surkeilen, eikä pakosta. Iloista antaja Jumala rakastaa. Ja sitten jatketaan. Kaikkea armoa nyt täällä ajassa. Mitä varten? Että teillä
kaikessa aina olisi kaikkea riittävästi. Miksi? Voidaksenne ylenpalttisesti tehdä kaikkinaista hyvää. Herra tietää, että ihmiselämän autuus on siinä, jos voi tehdä jotakin hyvää lähimmäiselleen. Siinä on se suurin autuus ja ilo. Sen tähden meidän Jumalamme on niin iloinen ja onnellinen Jumala, koska hän antaa niin paljon. Alkaen anteeksi antamuksesta, alkaen omasta pojastaan, jonka hän antoi uhriksi. Jumala on antanut paljon ja Jumala on myöskin saanut paljon iloa tästä antamisesta. Ja me saamme kulkea tässä samassa osallisuudessa ja odottaen sitten sitä palkintoa ja palkkaa, jonka Herra kirkkaudessa luonaan antaa. Niin, ja sanotaan jatkossa viides jae, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjellutti pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi taikka paljastettavaksi, esiin tuotavaksi viimeisenä aikana. Moni ihminen, minä muistan omasta nuoruudestani, kuinka minä pelkäsin yhtä asiaa, ja moni ihminen pelkää samaa asiaa. Minä haluaisin antaa elämäni Jeesukselle, mutta jos minä en pysy uskossa. Kuinka minä voin pysyä uskossa? Ja sitten jos kerta minä olen lähtenyt uskon tielle, ja minä en pysykään uskossa, niin se vasta häpeä on. Parempi on, kuin ei kokeile ollenkaan, kun on näin epävarma, näin syntinen ja huono tyyppi. Ja kuitenkin tämä sana sanoo, että te Jumalan voimasta, uskon kautta, varjellutte pelastukseen. Emme me kukaan olisi pysyneet tiellä ilman suurta esirukoilijaa isän oikealla puolella. Ilman sitä Jumalan armon voimaa, joka on nostanut ja kantanut ja puhdistanut. Ja merkillistä se kyllä on, että kun Jeesukseen kerran on oikein saanut tutustua, todella saanut tulla tuntemaan Jeesuksen, niin joutuu sanomaan niin kuin Pietari, ei ole kunnollista vaihtoehtoa. Vaikka kuinka houkuteltaisiin, niin mihin kannattaisi lähteä? Ei muualta löydy ihan kaikki sen elämän sanoja. Ei muualta löydy vastausta sielun ikiikävään. Ei mistään! Kun tapaa niitä ihmisiä, jotka ovat joskus olleet nuorempana uskossa, alkaa heidän kanssaan keskustella, niin he tunnustavat heidän elämänsä ihanimmat päivät ja vuodet olivat niitä aikoja, kun he olivat uskossa. Ei voi muuta kuin ihmetellä, miksi he eivät tule takaisin, miksi he eivät uudestaan anna elämänsä Jeesukselle. Tämä onni on pysyväistä laatua. Jumalan voimasta voi varjeltua, ei omasta voimasta, ei omasta erinomaisuudesta. Kyllä hän sen tekee. Ja sitten sanotaan, siitä syystä te riemuitsette. Vaikka nyt, jos tarpeesta vähän aikaa kärsitte murhetta moninaisissa kiusauksissa. Katsokaa, eihän jumalaton kärsi kiusauksista. Sehän heittäytyy niihin. Se antaa lihan mieliteoille vallan. Jumalan lapsi kiusauksista kärsii, kun hänen täytyy tapella niiden kanssa. Hänen täytyisi voittaa ne. Ne ovat koetuksia, ne ovat kiusauksia. Ja mitä vielä? Täällä puhutaan myöskin siitä kärsimyksestä, mitä joudutaan kokemaan. Seitsemäs jae sanoo, että uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljoa kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta. Kulta, sitä ei saada muuta kuin kovalla tulella. Mitä puhtaampi kulta, sen enempi kuumuutta. Me tiedämme sen. Ja kuona nousee pintaan. Ja sen kuumuuden kautta saadaan se puhdas kulta esiin. Jumala kärsivällisesti kasvattaa meitä. Ja siitä on tehty laulujakin. Jos ahjo on kuuma ja sen tuli polttava, ei se sittenkään ole vahingoksi. Sen kautta Jumala saa esiin puhdasta kultaa. Niin ystävät, Jumalan seurakunta, joka kerran Kristuksen kanssa kruunataan kirkkauden maailman hallitsijaksi. Se seurakunta on koettelemusten tulissa
kuumennettu, koeteltu, puhdistettu, se on kultaa. Se on Jeesukselle rakas. Se on Jumalalle rakas. Sinä tunnet oman kelvottomuutesi. Usein kun tapaa paljon pitkään uskon tietä kulkeneita, heidän olemuksestaan tulee voimakkaasti tämä ilmaisu, että minä olen tällainen huono ja heikko vaeltaja, mutta Jumala ei ole jättänyt työtä kesken. Niin, miten muuten ihminen voi koskaan kokea kuin olevansa huono ja heikko Jumalan kirkkauden edessä? Ja kuitenkin, kun minäkin katselen noita pitkään kulkeneita, niin minä tiedän, että Jumalan työ on tapahtunut syvällä heidän sydämessään. Jotakin arvokasta Jumala on saanut aikaan. Ja siellä kirkkauden maailmassa kerran tämä kulta ei ole vain kaunista katsella niin kuin täällä ajassa, vaan se on kiitokseksi ja ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Ja sitten sanotaan meille näin, että jos et muuten sattunut tätä tietämään, häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla. Mutta ehkä on hyvä panna kättä sydämelle ja kysyä, no rakastanko minä häntä? Eikö ole hyvä kysyä sitä? Ja sitten kuulla oman sydämensä vastauksen, joka sanoo, minä sittenkin rakastan Jeesusta. Yli kaiken. On hyvä tarkistaa se. Ja sitten tämä, häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, niin häneen me uskomme. Ja me olemme nähneet, miten tämä usko häneen ei saata häpeään. Minun täytyy sanoa, että minä en ole vielä Jeesukseen pettynyt. Hän on aina yllättänyt. Hän on aina ollut enemmän kuin minä olen osannut odottaa. Jo tässä ajassa. Ja sitten kun me katselemme monia ihmisiä, jotka ovat siinä viimeisellä suoralla, joka aukenee heidän eteensä. Sillä suoralla, jossa ei enää ole naamareita. Jossa ihminen on aito. Sillä suoralla, jossa uskomaton ihminen vapisee. Sillä suoralla, jossa Jumalan ihminen, hän riemuitsee, hän iloitsee, hän uskoo. Riemuitsette sanomattomalla kirkastuneella ilolla. Te saavutatte uskon päämäärän, sielujen pelastuksen. Ja sitten puhutaan näistä vanhan testamentin pyhistä. Heistä sanotaan, että sitä pelastusta, tätä ihmeellistä Jumalan pelastustyötä, ovat etsineet ja tutkineet profeetat. Ja he ennustivat teidän osaksenne tulevasta armosta. He tutkivat, mihin tai millaiseen aikaan heidän keskuudessaan, heidän keskellään Kristuksen henki viittasi. Sen tähden haluaisin tämän lukea näin heidän keskellään, koska varsinaisesti vanhassa testamentissa pyhä henki tuli aina omiensa päälle. Mutta vasta uudessa testamentissa, uudesti syntymisessä, pyhä henki tulee sisimpään uudeksi elämäksi. Sinä voit tutkia Raamatusta, onko näin. Minä heitän tämän sinulle tutkimisen aiheeksi. Tutki tätä asiaa. Heidän keskuudessaan vaikuttava Kristuksen henki. Olen usein viitannut siihen Luukkaan 17. luvun jakeeseen, jossa sanotaan, että Jumalan valtakunta on sisällisesti teissä. Se on ihan sama sana, enne, joka voidaan lukea, Jumalan valtakunta on teissä tai teidän keskellänne. Ja se on siinä paikassa käännettävä teidän keskellänne. Sillä Jeesus puhui fariseuksille, jotka vastustivat Jeesusta. Kuinka hän oli sanonut, että Jumalan valtakunta on teissä, jotka vastustatte Jumalaa? Käsite sisällisesti meissä on ihan oikein, niin kuin Paavo Ruotsalainenkin sen koki. Sehän on ihan oikein. Mutta tuolla kohtaa Raamatussa Jumalan valtakunta ei ollut heissä sisällisesti, vaan Kristuksessa heidän keskellään oli kuningas. Jumalan valtakunnan kuningas. Kuninkuus oli siinä heidän keskellään. Samalla tavalla tässä. Heidän keskuudessaan Kristuksen, Messiaan henki, puhutteli heitä ja todisti heille etukäteen Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Pyhä henki näytti nämä asiat hyvin selvästi.
Mutta katsokaa, juutalaiset johtomiehet, heidän oli vaikea ajatella, että se suuri Messias ja pelastaja kulkisi kärsivän Herran palvelijan tien. Se ei sopinut heidän mieleensä, ja he ohittivat sen ja näkivät vain sen menestyksen, mutta eivät nähneet sitä kärsimystä. Näinhän jokainen meistä haluaisi, eikö niin? Niin kuin eräs vanhan testamentin ihminen sanoi, että Herra, varjele minua, että joutuisi kärsimyksiin. Me aina haluaisimme, Herra, auta, että minä voisin löytää sen helpon ja miellyttävän tien. Kyllä, sellainenkin voi olla olemassa, mutta huomaa, sankarit ovat taistelujen kukkuloilla. Siellä, missä on helle, siellä, missä on taistelu, siellä, missä on kärsimys ja ahdistus, siellä ovat sankarit, siellä ovat voittajat. Ja Jeesus Kristus on voittaja, hän kulki syvimmän kärsimyksen tien ja otti suurimman voiton, ja hän kutsuu meitä seuraamaan. Sen tähden, kun tulee kärsimystä, kun tulee ahdistusta, tämä sana rohkaisee meitä. Älkää lannistuko, älkää masentuko, sillä myöhemmin sanotaan jopa näin, että kirkkauden ja Jumalan henki lepää teidän yllänne. Tämä on hyvä muistuttaa sen tähden, että meidän ajassamme nykyään vaikuttaa menestysteologia, joka sanoo näin, että ei ihmisen tarvitse olla köyhä eikä kipeä, eikä kärsiä muutakaan vaivoja, kun Jeesus on kerta kaiken maksanut. Jeesus itse kyllä sanoo, että riittää, että opetuslapselle niin käy niin kuin hänen opettajalleen. Riittää. Mutta nämä menestysteologit sanovat, että ei meidän käy niin. Meillä on se helppo tie, kun hän on kaiken maksanut. Meidän ei tarvitse muuta kuin mennään sileätä tietä, kultaista tietä vaan taivaaseen asti. Ja sitten, kun tulee ongelmia, kun ei kaikilla olekaan menestystä, niin ne ei-menestyvät suljetaan seurakunnasta ulos. Nehän on häpeäksi menestyvälle seurakunnalle, kun ne menesty. Minä olen iloinen siitä, että saan olla sellaisen seurakunnan keskellä, joka ottaa vastaan epäonnistuneet ihmiset, joka hyväksyy sairaat ihmiset. Ja kuulkaa, minun täytyy tunnustaa, että minä olen tavannut muutamia ihania Jumalan ihmisiä, jopa Jumalan profeettoja, jotka ovat paljon sairastaneet. Ja Jumalan kunnian kirkkaus on näkynyt heidän olemuksessaan, sen sairaudenkin keskellä. Sanomattakaan sitten siitä miehestä, joka ei saanut edes kärpästä nenältään pois. Kymmeniä vuosia makasi halvaantuneena, vain silmät liikkuivat. Ja uskova sairaanhoitaja sanoi, se sairas mies meidän sairaalassamme on koko meidän sairaalamme valo. Se oli menestystä kärsimyksessä. Kiitos Herralle. On hyvä, ettei tarvitse olla vahvojen seurakunnassa, vaan saa olla heikkojen seurakunnassa, jossa Jumalan voimasta uskon kautta varjelutaan pelastukseen, jossa koetaan ahdistustenkin keskellä Jumalan väkevät voitot. Niin huomatkaa, en minä silti sitä sano, ettekö me ole kokeneet Jumalan ihmeitä. Jos minä antaisin täällä todistuksen puheenvuoron, niin ei riittäisi tämä ilta, eikä huomisilta, eikä seuraavakaan, kun täällä kerrottaisi, miten Jumala on parantanut, millaisia ihmeitä Jumala on tehnyt, miten avastanut rukouksiin ja mahdottomuuksien keskeltä vienyt voittoon. Kyllä me olemme sen kokeneet. Mutta menestys Raamatussa ei merkitse hyvinvointia. Menestys merkitsee toimimista Jumalan tahdon mukaan, toimimista viisaasti. Sehän on menestystä. Minä aina muistutan tällä kohtaa Joosefista, joka oli Egyptissä. Jumala oli hänen kanssaan. Ja hän menestyi kaikessa. Potifarin orjana ja orjasta pudotettuna alempana vielä siellä vankiluolassa. Hän menestyi, sanotaan. Raamatussa, että hän menestyi. Mitä se hyödytti häntä? Hän oli orja ja hän oli vanki. Siinä oli se menestys. Aivan niin. Ei ollut ulkonaista hyvinvointia. Mutta hän toimi viisaasti. Hän oli Jumalan kädessä ja hallinnassa. Ja tuli aikanaan sekin päivä, kun Jumala korotti Joosefin sieltä ahdistuksen keskeltä. Niin kuin Jumala korotti Jeesuksen kärsimyksen tieltä oikealle puoleen kirkkaudessa. Ja niin kuin Jumala kerran korottaa seurakuntansa kärsimyksien tulissa kulkeneen kirkkauden maailmaan kansansa hallitsemaan. Ja tämä ei ole utopiaa. Tämä ei ole toiveajattelua.
sillä Jumala on kaikki muut asiat toteuttanut, mitä kirjoitettu on tähän kirjaan, ja hän toteuttaa tämänkin kohdan. Poliitikot puhuvat utopiaa. Tämä maailma, erittäin suuri osa maailman ihmisistä. No koska oikeastaan arvioinut, kuinka paljon niitä on. Mutta satoja miljoonia. Ne uskovat ideologiaan, joka on aivan utopia. Toiveajattelu, jolla ei ole minkäänlaisia todellisuusperusteita. He uskovat tällaiseen toiveajatteluun. On paljon parempi uskoa tähän Raamattuun. Kiitos Herralle. Niin, nämä vanhan testamentin ihmiset jo tämän näkivät ja kokivat, ja todistukset on luettavissa täältä. 1000-2000 vuotta aikaisemmin siellä he kertovat Messiaan tulemisesta. Ja sanotaan, että heille, koska eivät palvelleet itseänsä, vaan teitä, ilmoitettiin se, mikä nyt on teille julistettu. He tiesivät siitä. Ja hengessä iloitsivat Messiasta. Messias, joka tulee, aivan niin kuin joku uskova. Äiti iloitsee tänä päivänä, tai mummo, siitä, että hänen lapsensa tai lapsen lapsensa tulee uskoon. Mä ajattelen sitäkin, kuinka eräs Marttiveli kertoi, kun hän aina kantoi mummoa saunaan ja saunasta takaisin sisälle. Hän oli semmoinen 20-vuotias nuori mies, maailman mies ja aika kova alkoholin käyttäjä. Ja mummo aina vain kiitteli Herraa, että vielä se tuo Marttikin palvelee Jumalaa ja antaa kunnian Herralle. Ja Martti puisteli päätä, että on se tuo mummo merkillinen, kun se kaikkia kuvittelee. Mutta kuulkaa, se päivä tuli, eikä siihen kovin monta vuotta mennytkään sen jälkeen. Mummo oli mennyt kaiket jo Herran tykö, mutta se toteutui. Tämä on sitä luottamusta ja iloa. Etukäteen tiedetään asioita, mitä Herra tekee, kun Herra ilmoittaa omillensa. Niin, kyllä minä tiedän, että on äitejä, ehkäpä tässäkin kokoussalissa, jotka ovat rukoilleet rakkaitensa puolesta ja ovat saaneet joidenkin kohdalla selvän ilmoituksen Herralta. Sinun rukouksesi on kuullut, hän pelastuu. Koska Herra tietää. Ei Herra sitä väkisin tee, mutta hän voi ilmoittaa, mitä tapahtuu. Ja tämä julistus, tämä evankeliumi on niin ihmeellistä, sanotaan, että enkelitkin halajavat siihen katsahtaa. Se, mitä tänäkin iltana vajavaisuudessa tässä julistetaan, Jumalan ihmeellistä pelastussanomaa, enkelitkin katsovat siihen. Heistä se on ihmeellistä. Tämä Jumalan pelastussanoma, sen esiin tuominen. No ja sitten tulee tätä kehotuksen sanaa. Oikeastaan Pietarin kirjeen otsikoksi sopisi kasvakaa, kasvakaa. Ja me voimme myötä vaikuttaa meidän kasvuumme, veljet ja sisaret. Me voimme myötä vaikuttaa. Me voimme etsiä Herran tahtoa ja me voimme kasvaa uskossa, varttua Kristuksessa, tulla väkeviksi Jumalan ihmisinä. Ja hän sanoi, että vyöttäkää mielenne kupeet, olkaa raittiit, pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Siis älkää ollenkaan epäilkö ja peljätkö. Kristuksen ilmestymisessä te saatte nähdä sellaista, mitä ette ole koskaan osanneet edes uneksia. Kyllä se oli samanlaista siellä Punaisen meren rannalla, kun Mooses uskossa sanoi, että kansa, pankaa nyt mieleenne, mitä näette. Nyt te tulette näkemään sellaista, mitä et ole ennen nähneet, ettekä ennen kuulleet. Ja kansa tiesi varautua. Ja sitten lyötiin meri auki siitä keskeltä, ja siitä mentiin. Ja Faarao sotajoukkojen tuli perässä ja tuhoutui. Oli se melkoinen kokemus. Mutta se, mitä Jumala on varannut meille, on vielä jotain enemmän. Luotetaan siihen armoon, joka ilmestyy Kristuksen tullessa. Niin, sitten oli tämä kehoitus tästä vaelluksesta pyhyydessä. 16 jae, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Minä olen monta kertaa täällä maininnut, mainitsen jälleen tässä yhteydessä. Ei tässä ole kysymys siitä pyhyydestä, jonka sinä ulkonaisesti pystyt mittaamaan. Ihmiset vertailevat keskinäistä vaellustaan, niin katsovat, onko tuo pyhempi kuin tämä. Kuule, tässä on ennen kaikkea kysymys siitä, Herra katsoo sinun sydämeesi. Onko siellä sydämessä pyhyys? Asuuko siellä Herran pelko? Millaisia ajatuksia sinä sallitsisin pääsi? Millaisia asenteita? Oletko sinä nöyrä Jumalan edessä? Vai oletko sinä ihmisten edessä vain kumarteleva ja sisimmässäsi ylpeä ja kova ja paha? Pahan suopa, katkera, vihainen, kaunainen, himoja kantava. Millainen on sisimpäsi? Sinne Herra katsoo ennen kaikkea.
Jos sun sydämesi on vilpitön ja avoin Herran edessä, niin sä ymmärrät sen, että kyllä Herra tietää, että sinä olet täydellinen, sinä olet kompasteleva ihminen, mutta hän katsoo sinun sydämeesi. Ja kun siellä on aito rakkaus häntä kohtaan, hän sanoo, sinä on pyhä, niin kuin minäkin olen pyhä. Jeesuksen verellä pesty sydän, joka vartaa kilvoituksessa. Jos te isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekojensa mukaan, vaeltakaa pelossa tämä muukalaisuutenne aika. Tietäen, ette ole millään katoavaisella, ette hopealla ettekä kullalla lunastetut turhasta isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kallilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan. Siinä nousiaisen suorasanaisessa runokokoelmassa, sanoisiko näin sitä, niitähän tuli ainakin kolme esille. Leipää ja suolaa ja sineä ja savea ja mikä se yksi oli vielä. Siellä muun muassa tässä kirjassa leipää ja suolaa. Hän käyttää erästä kuvausta henkilöstä, joka sillä torikadun varrella, rikas liikemies, toteaa, että on hyvin mennyt. Niin hyvin, että minun täytyy tehdä uusia investointeja. Tuosta torikadulta revitään maahan ja pannaan tilalle betonia, terästä ja lasia. Rakennetaan uudet mahtavat ja sitten avataan ensi vuonna markkinat Eurooppaan ja voitot lisääntyvät. Ja hän kieriskeli omassa menestyksessään. Ja seuraavassa hetkessä, kun hän saatte väsyttää niin kummasti, ne käy pitkäkseen siihen. Mutta sitä ennen hän viritti pienen laulun. Ja hän rallotteli, että rakennan uutta ja puran entistä ja näin minä menestyn. Vähän siihen maali, että hoi laari, laari, laa. Hän oli laulussa vetänyt, sanoi, että mikä kumma kun niin väsyttää. Sitten, että mikä sinä olet siinä minun vuoteeni vieressä? Kuolema. Mikä kurkkoa kuristaa? Onko tämä kuolema? Tämä ei voi olla totta. Ja sitten alkaa rukoilla. Jumala, minä annoin viime vuonna vain 100 markkaa. Mutta jos sinä minut pelastat, niin minä annan tänä vuonna 1 000 000 markkaa. Siinä se tuli esille. Ihminen haalii tämän maailman rikkauksia ja kieriskelee niissä. Mutta kun tulee kysymykseen iankaikkisuus, se 1 000 000 markkaa ei paina mitään. 10 000 000 ei paina mitään. Ne kullat ja hopeat ja jalokivet ei paina mitään. Millä on arvoa? Jeesuksen Kristuksen sovintoverellä. Sillä vain on arvoa. Miten rikas sinä olet, veljeni ja sisareni? Kun sulla on Jeesuksen veren rikkaus, kun sulla on Pyhän Hengen osallisuus, kun taivas on sinun perintöosasi, miten rikas sinä olet. Ja kun tuo hetki koittaa, niin sä voit sanoa, että eihän tänne paljon jää, mutta ei ole välikskään. Edessäpäin on kirkastuvaa, siellä on rikkautta. Niin muistetaan, miten kallis hinta meistä on maksettu. Tässä karitsassa, joka on edeltä tiedetty ennen maailman perustamista. Ja hänen kauttansa te uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden, niin että teidän uskonne on myös toivo Jumalaan. Tämä toivo täyttää meidän sisimpämme riemulla. Ja sitten tulee, kun täällä sanotte, vyöttäkää mielenne kupeet ja niin edelleen, olkaa pyhät ja vaeltakaa pelossa, niin tässä tulee kehoitus, puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa, vilpittömään veljen rakkauteen ja rakastakaa toisianne hartaasti puhtaasta sydämestä. Onko tämä kehoitus tarpeen? Sinä itse tiedät, että se on tarpeen. Se on kummallista, että veljeksillä on aina tapana vähän riidellä keskenään. Se on semmoista.
Mutta parasta on, kun ei ulkopuolinen siihen silti sekaannu. Sen me tiedämme. Mutta usein on näitä riitelemisiä. Sen tähden, kun Joosefkin lähetti veljensä takaisin isänsä Jaakobin tykö, kerrottuaan heille, kuka hän on. Minä muistan aina, kun sieltä Laukaasta vanha veli Juho Laurinen tapasi sanoa näin, kun lähdettiin kokouksen jälkeen tai muuta. Hän sanoi, veljet muistakaa, älkää riidelkö tiellä. Näin Joosefkin sanoi velilleen, älkää riidelkö tiellä. Ja joskus se oikein itkettää, kun ajattelee, ympärillä ihmissieluja kulkee kohti kadotusta. Ja mitä samanaikaisesti tehdään? Siellä istuu kristittyjä keskenään jopa riitelemässä ja väittelemässä opillisista kysymyksistä, erilaista mielipideistä, piteistä ja näkemyksistä. Vielä lyödään nyrkkiä pöytään, että teissä on eri henki kuin meissä ja noin se ei voi olla ja te menette vikaa suuntaan. Ja siellä ollaan nyrki pystyssä toisarvoisten asioiden tähden, kun samanaikaisesti ympärillä on ihmisiä, jotka pitäisi yhdessä saattaa Jumalan yhteyteen. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa vilpittömään veljen rakkauteen. Oletko oikein tutkinut näitä asioita? Puhdista sielusi. Rakasta totuutta. Rakasta Jeesusta. Ole kuuliainen tälle totuudelle. Ja sitä kautta pidä yllä vilpitöntä veljen rakkautta. Niin helposti tulevat muut totuudet ja muut asiat etualalle. Ja me hylkäämme veljen rakkauden, Philadelphia, veljesrakkaus. Jospa me oikein päättäisimme, että me haluamme osoittaa enempi veljesrakkautta. Tulee mieleen sellainen vähän kaukaa temmastu esimerkki, mutta sekin on veljesrakkautta. Aikanaan kauppias Penimo Lehtonen Turussa tapasi sanoa, että minulla on kyllä se periaate, että jos uskovainen pitää kauppaa, niin minä ostan siltä veljeltä, vaikka sen tavara olisi kalliimpaa kuin uskomattomalla. Se oli veljen rakkautta käytännössä, eikö niin? Osoitetaan veljen rakkautta. Ja kun me näemme vikaa ja virhettä veljissä ja sisarissa, osoitetaan silti rakkautta heitä kohtaan. He ovat veljiä, sisaria Kristuksessa. Miten joku sanoikaan, ystävät voi valita, veljiä ja sisariaan ei voi valita. Ne on niitä, mitä on perheeseen syntynyt. Et sinä niitä menee valkkaamatta, tuo kelpaa, tämä ei. Ystäviä voit valkata, mutta veljiäsi, sisariasi et voi valita. Parasta pitää hyvänäsi semmosna kuin ne on, ja parasta ottaa sydämeen vilpitön veljellinen rakkaus. Vaikka on eri mieltä, niin sitten kuitenkin kuljetaan, niin kuin sanotaan, vanhanaikaisen mallin mennään kättä kaulaa. Ollaan sittenkin saman isän lapsia Kristuksessa. Voi, että tämä saisi toteutua Jeesusta rakastavien ihmisten kesken yhä enemmän, täälläkin Suomen kansan keskellä. Ei vain seurakunnassa, mutta yli seurakuntarajojen. Veljesrakkautta Kristuksessa Jeesuksessa. Päätän tähän, hiljennymme rukoukseen.